Mä aloitin tanssin 33-vuotiaana. Miksi siinä ehkä meni niin kauan aloittaa tanssiharrastuksena, niin ei ehkä nähnyt jotenkin omaa kehoaan välttämättä semmoisena, että sitä olisi halunnut tuoda esiin tai miettiä, että onko se sitten ihan vaan farssia, että eikö mä itsestäni naurun alasen. Se on ollut just päinvastoin. Tanssi on tukenut tosi paljon sitä, että on voittanut niitä omia pelkoja ja omasta kehokuvasta on tullut itselleen inhimillisempi ja tuntuu, että on niin kuin jotenkin lähempänä itseään. En mä olisikin uskonut, että mä tuun tanssimaan. Sitten jotenkin, että kun mä tulin tänne ja sitten tästä tulikin mun juttu, niin mä oon ollut niin kuin hämmentynyt ja samaan aikaan tosi onnellinen. Flama on mun tanssikoulu, koska täällä mä saan olla aidosti oma itteni, eikä mun tarvii pelätä näkyvyyttä.